Varmaan tiedät, miten ne tehdään. Se meni alas äkki. Tiedät varmaan, miten ne Joo, tehdään. kyllä mä tiedän. Vitsi, tää texture pack on sekone. Tää tuli-image, mitä tässä pitäisi olla. Siinä mulla on vaan mustaa ja liilaa niinku palikoita. Niinku tässä. Vaikka pitäisi olla Mitäkö? tukka. Ei. Mulla on 11 cobblestone. Voisitko nyt lähteä siitä? Sä aina pyörit siinä naaman edessä suoraan. Mä en voi tekee mitään. Miten niin mahdu? Ei sapling. Mä heitän saplingin tonne chestiin. No niin, tohon torchi, niin kaikki kasvaa tässä nopeammin. Ja tännekin ehkä yksi. Tää on valosa. Tai ehkä otetaan tästä pois. Mä ehkä tykkään enemmän, että tää on vähän tällainen moodi tää lightning. Jaa, no ei se hirveesti vaikuttanut asiaan. Ootas hetki. Mä laajennan vähän tätä meidän Islandia. Joo, onko sulla blokkeja paljonko? 12. Ok, hyvä. Tässä tulee 2. Joo, laajennan niinku 1 blokki, joka sanotaan. You know what I'm saying. Sugar cane, We can dance if we want to. We can leave your friends behind. Roope. Mm? Ne kasvaa hiekalla nopeammin. Mut pistetään se, you know, tähän tarvitaan kävelytilma. Ei siihen, siinä ei oo mitään alla, siinä ei oo mitään alla. Mä nostin sen. Tai nyt siinä on. Tehdään sitten isompi alue kohta tälle farmille. Toi on vähän sellainen sekainen nurkka vaan. Hei, mä tarvitsen sitä puuta. Tullaan tarviin näitä, Roope, mitä mä nyt teen. Oot varmaan samaa mieltä. Tuut oleen. Anna mulle 2 tikkiä. Tai onko sulla hoe? Just tossa on 2 tikkiä. Mä teen stone hoen. Mulla on. Ai Ei, mulla on wooden hoe, kun mä menetin sen mun stone. No mä teen stone. Karropex onkin aika hauska. Mutta kato, kun mä tein tän. Ootas. Joo, hei, slow down. Grab the wall. Wiggle like a trying to make you... Venä, tehdään sinne nurkkaan, tiiätsä, niinku se farmi. Farmi, joo. Mä tein tota varten sen. Eikä! Mutta meidän on pakko saada nää kaikki dirtit, ja mä nyt missasin heti ekan Venä. Mä menen... Rauhoitu. Ei mitään. Tätä dirttiä ei saa ikinä tähän hätään mistään lisää, paitsi jos me käytetään cheattejä, se ei aivan onnistu tässä serverissä. Ei oikein. Ja... Niin. Että me ollaan missattu jo joku 5 dirttiä ja ne on ollut aika tärkeitä. Mut hei, miksi sä käytit puuta tähän fenssiin näin paljon? Why Miks not? meidän saplingit muuta Julle oo? Meillä on 2 täällä. Vitsi mä säikäydin. No meillä on kuitenkin tossa puuta, joten... Joo, tehdään vähän lisää mä teen tähän toisen puun, jos sopii. Häh? Mä teen tähän just toisen saplingin. Cobblestoneja me saadaan kyllä missata ihan niin paljon kuin halutaan, Julle. mutta... Niin Julle, tähän. Kaikki dirtit me tarvitaan. Julle, tähän mä ajattelin pistää toisen. Saanko? Mä tarvin dirttiä. Ja mihin teet toisen? Tähän. Mitä sä teet siihen? Joo, puu. Ai mikä? Puu, Ei sapling. puut kasva vierekkäin. Voi ne kasvaa, ei sillä ole väliä mihin aikaan. Kunhan kasvaa eri aikaa, Juha. Ei ne kasva vierekkäin, niistä täytyy ainakin olla joku 3 väli. No, mä teen se sitten... Tee se vaikka... Tee se tähän chestin viereen. Miten se chestin viereen? Sopii. No. Tarvin dirttiä. Meillä ei oikeesti yhtään dirttiä. Oi shit. Mut nyt meillä on yksi Kaivan nää lisää. dirtit täältä alta.
Muistatko, kun mä kerron sulle sen torchitaktiikan? Kato mua. Mä saan tälleen infinite happiresourcit. Noin. Mä sain full hapet. Pistikö torchin tohon seinään? Pistin ne siihen. Mutta me just kustiin meidän infinite water sourcit. You did not just do that. Läppä oli, ei mistä kustu, mutta älä ikinä enää tee sitä uusiksi. Mä kyllä voin tehdä sen. Vena! Sitä mäkin! Yes! On Yes! meillä se vie. Mä vielä tiesin, että se ei ollut siinä. Mä niin arvasin. Mä luulin... What the heck? Se on liian syvä! Cobblestone 2 tohon noin. No niin se on jo. Noniin. No niin, hyvää päivää. Saamari. Miksi me saatiin sydäri model? No niin. Mä luulin jo, että tässä oli meidän... Se on sun syy kyllä. Häp. Se on tullut tällä kertaa ehkä sun. Sä seisoit siellä vedessä, älä mua syyttä. Koska mä yritin korjata sitä sieltä alta. No, Rikonen saman tien, me tarvitaan tähän tilaa. Onko meillä täällä... Ei, me ei voida millään farmata. Saitais woodia? Woody. Sugarcane alkaa kasvaa. Mä teen toisen sugarcane-paikan. Okay. No niin. Sokerikani. Onko sä Roope sokerikani? Ei. Mulla on reppu taas täynnä ihan sikatärkeitä. Sapling. Mä sain taas sapling. Roope, ihan varmuuden vuoksi, mä luulen, musta tuntuu nyt, että mä oon Nero, mutta ihan varmuuden vuoksi, jos me kustaan meidän Infinite Water Source, niin täytetään tää buketti nyt vedellä ja laitetaan se tänne chesti. Noin. Ai jaa. Nyt me ei voida kustaa sitä. Nyt siellä on yksi tollanen varavaterpotti. Jos me vaan vahingolla. Hyvä. Onneksi mulla ei oo kamaa repussa, en kuollut muutenkaan. Piduks. Voinks mä tehdä... Mä syön meloonia nyt kyllä. Onks toi melooni vai... Onks nää kummatkin pumpkineita, kummatkin meloneita vai pumpkin ja melooni? Pumpkin ja meloni. Oot sä vaan... Ei kun taitaa ne olla pumpkin ja ei kun meloni ja meloni. Joo, taitaa olla meloni. No. Aina kun mulla vähän... Yksi pokki riittää. Ai onks ne kummatkin pumpkineita? Ei kun on kummatkin taitaa olla meloneja. No, mä teen pumpkineita. Eiks pumpkineistakin saa jotain ruokaa? Ei. Eikö? Ei. No miksi me tehdään pumpkineita? No en mä vaan tiedä, mut kai Mä en istuta noita meloneita. Oota hetki, Oho. ennen kuin mä teen tän riskihypyn, niin mä heitän kaikki tonne mitä mulla on. Säplin.